Hyvät naiset ja herrat, Sinä turpa paska! katselijat, seuraavaksi vuorossa Se tunne, kun sulla on Fleda mintissä ja sä tosi paljon suhtelun lakkaa siellä. Joo. Hius lakkaa. No niin, joo. Koen ehdottomasti, että suomalaiset miehet alipukeutuu. Mä oon pelastamassa täällä tilannetta. Nyt on Fleda mintis. Prismaa. Mulle tässä menee loppupullo. Mietin vähän. Siis ainoastaan Suomessa voi olla tälleen. Mulle tässä menee loppupullo. Mä olin Cristiano Ronaldon